Annetaan nyt pistää se takaisin. Ei oo kiva. Ei, laita se jalkaan. Laita se jalka jo. Mulla on vähän kerrottu. Niin kauan. Oi. Pilkeet. YouTubeen tää video. Joo. Erikoinen matkustustyli. Ei vaan muuta. Minä muuten sit laitan. Laita. Sitten tulee Kerttu Heikkinen. Mä vaan lähetän linkin. Ei kun galleria. On niitä omia videoita. Pistä se. Pistä sinne. Oi pieni. Kui helvetti. On pitää tässä. Oi. Älä pelkää Kerttu. Joka on posveli. Se on jo vituilla. Se on jo vituilla. Ei tässä tule kuin puoli tuntia aina. Niin. 20 minuuttia on me arvioitu matkustusaika. Toivottavasti viihdytte täällä bussissa. Pistetään oikeesti siellä galleria siellä. Ei mennä liikuta. Häh? Jos mä en sais koneeseen näin. Onko tässä muistikorttirana? Joo. Se on huvittavan näköistä.